Tervetuloa Kepnekaisen matkavideon pariin. Takana Kepne. Nyt mennään alas. Kello on 6 sunnuntai-aamuna. Vettä sataa. Ei haittaa yhtään lähteä reissuun. Nyt odotellaan vaan kyytiin. No, mitkä on fiilikset? Väsyttää. No niin, me olemme täällä matkan päällä. Saavutaan Jyväskylään. Miltä nyt tuntuu? Hyvä haastattelu. Palaan asiaan myöhemmin. Nyt takaisin studioon. Max Perttulan pitäjä. Max Perttulan Viitasalmi. Oliko näin? Viitasaari. Viitasaari. Nyt me ei tiedetä enää. Saaresta. Täällä on nyt traktori liikenteessä. Koittaa häiritä toisten lomaliikennettä. Nyt on keltainen sulkuviiva tosin, että älä nyt videolle huohullu. Ei todisteita. Ei todisteita. Miksi olet nuorena pelannut X-Filesin tunnaria? Sitten käydään hakemassa Oulun Verkkiksestä viimeinen saldoilla oleva FM-lähetin, joka hyvin suurella todennäköisyydellä ei löydy. Ja viimeinen tuote on aina viimeinen tuote. Ei ole niinku aikaisemmin aikaan löytynyt. Oulu! Kemiin 60 ja Hassia soi. Heti kun saatiin Oulusta haettua Verkkiksestä FM-lähetin, koska ei ollut auksia, niin Hassi on soimassa. Ei löydy auksia, ei. Niin. Kaikki paikat. Ei oo keskikonsolissa, ei oo vaihdekepissä, ei oo missään. Hej och välkommen! Resablogg i Sverige. Jep. Ja, Jättekiva. jättecool. Här har vi Sverige. Åh, mycket av skogen. Kello on vaihtunut. Kello on vaihtunut. Toi ei oo vaihtunut. Samaan aikaan. Rannekellokin vaihtui itekseen. Magic. Moi kaikki, mä oon ollut tässä autossa ainakin 12 tuntia. Kohta ollaan perillä. 12 tuntia. Heti menin puiden taakse kaikki. Hei kaikki! Kiiruna saavutettu. Täällä ollaan. Huomenna pitäisi lähtee. Aurinko paistaa. Vitun kylmä. Joutuuko piippaile? Joutuu varmaan piippaile. On tää nyt. On nää. Etsitään ilmasta parkkipaikkaa tai johon mihin dumpata tää vehje. Mitä me nyt tehdään? En minä tiedä. Mikä fiilis? Tämä
mä pistän päälle? Kaikki. Okei. No niin, me lähdettiin nyt bussipysäkille. Mennään bussilla tonne Abiskoon. Kestää vähän reilun tunnin, eikö se ollut jotain semmoista oloa? Vähän reipas, joo. Ja 500 kruunua pitäisi riittää molempien tippuihin. Sieltä se lähdetään taas. No niin, me tultiin tänne Abiskoon bussilla, juuri saavuttiin. Täällä on aika viileä, vähän tihkuttaa, mutta ihan jeeskeli. Siitä lähtee Kungsleden kohti ensimmäistä yltymispaikkaa. Katsotaan missä syödään aamupalat. Meillä on vielä aamiaiset syömättä. Let's mennään! Sitten lähtee. Käsi ei taivu. Mitä me löydettiin? Puruja! Ihania! Taistelevia poroja. Taistelevat porot. Vittu, onks tää muuten... Pitäisikö meidän kiertää ne jostain? Jos ne mähisee. Läpi vaan! Haluaisin mennä silittämään niitä. Nyt ei mennä silittelee kyllä poroja. Tuli ikävä kissa. Ne taitaa mennä. Paljon, ne taitaa lähteä. Koittis odota rykiä. Nyt ollaan jo jonkin matkaa tultu ja saavutaan ensimmäiselle kunnon sillalle. Se natisee. Uskaltaako sinne mennä? Onko? Täällä ollaan eka päivä ja 14 kilsaa tonne noitten väliin pitäisi mennä. Sinne ollaan menossa. Johanna painaa tuolla pitkällä ja se ei paljon venäile mua. Vessadesignia kyllä. Kuka laittaa isot ikkunat saakeli vessaan? No niin Joonas, miten meni noin niinku omasta mielestä? 23,5 kilsaa tultu ekalle päivälle, 9,5 tuntia. Tän loppupätkän piti olla ihan tuolta töppäreen takaa. Hetki, Joo. minä opettelen. Joo. Sieltä ton töttyrän takaa piti tulla tuon nurkalle ja sit piti alkaa alamäki tonne järvelle. Joka tosin ei vielä näy. Johonkin tonne kauas. Niin.
Saatto olla, että tein virheen. Eikä me selvitään. Selvitään me. Meillä on suklaata ja mulla on neule mukana. Niin, ja laijoneita. Meillä on laijoneita repussa. Jaksulaijonit. Voimalaijonit siis. Voimalaijonilla. Voittaa. Hei, katsotaan nyt mitä se sanoo. Vähän vajaa 40 000 askelta ja 94 kerrosta. Jei. Joo, ei siinä. Lähdetään etsiin sitä telttapaikkaa. Niin, ja mitähän vakuuttahan siellä ei ole, että siellä olisi tasasta sillä, että sinne saisi teltan. Niin, että mitään telttapaikkaa edes löytyy. Niin. Retkeily on helppoa ja ilmasta. Niin, sen kun lähtee. Niin, kunhan lähtee. Suosittelen kaikille. Tää on hieno harrastus. Jotka haluaa elää vaarallisesti. Ei vittu. Ruvetaan talsiin. Tuolla tuli 25. Niin, 25 täynnä. 10 tuntia. Ja löydettiin telttapaikkaa. Telttapaikalta näkyy jäätikköä. Kaikkea muuta. Porojakin oli äskettäin. No niin, huomenta. Kello on jotain 6:30. Herättiin tossa pari tuntia sitten jo. Täällä on ihan saatanan kylmä. Tai nyt oikeastaan alkaa jo vähän lämmetä, kun aurinko nousee, mutta siis pyllyhän siinä meinasi jäätyä, kun aamupissalla kävi. Nyt seuraa kysymyksen aika. Mikä on tämä? Mikä on tämä tässä näin? Onko tämä hyvä? Onko tämä hyvä tässä näin? Onko se syy? Onko se myrkyllinen? Niin, myrkkymetsä. Myrkkyerämä. Täällä myrkkytiikerit raatelee ja myrkkyporot syö aivot. Ei oo hyvä tämä. Likainen metsäkakkaaja. Onko sulla nyt tikkuja peräröörissä? Ei. Hirveesti. Vain lehtiä ja jotain oksia. Tonne me mennään. Tohon väliin. Sinne on vielä jonkin verran matkaa, mutta pikkujuttuja. En malta odottaa. Ja tuolta on tultu. Tossa. Mitä me tehdään? Toka päivän reissu on tehty. Mitä täällä tapahtuu? Me hengataan teltassa. Koska, no, äänestä voi päätellä. Joo, ääni on päällä. Ääne. Kerrankin. Niin, kerrankin ääni päällä. Mitä? Vai tuuleeko siellä? Tui. Oli aika rankka pätkä. Vastatuuli. No ei hirveetä ylämäki ehkä, mutta semmoinen vaikea maasto. Ja varpaat hajoaa. Irtoo koko varpaat. Mut me nähtiin kissakivi. Kiskivi, ei. Siitä en ottanut kuvaa. Ja sydänkivi. Sydänkivi oli nyt pihassa. Se on meidän kokkauskivi. Kokkauskivi. Päivä 3 alkaa hienosti. Ei. Ei ala. Oli kaunis. Kyllä kannattaa ottaa kauneusvideo. Kyllä kannattaa telttailla. Kolmas aamu. Viime yö meni kyseisessä telttapaikassa noin 12 tuntia. Varmaan 7 aikaan tultiin ja saatiin teltta kasaan, niin
Nyt kello on jotain 7:30. Kyllä tässä on niinku oltu ihan tarpeeksi. Yöllä tuli sellaiset syysmyrskyt, että pelotti, että teltta lähtee. Vettä tuli perkeleesti, tuuli niin perkeleesti. Vois kuvitella, että olisi levännyt, kun on 12 tuntia möllöttänyt teltassa, mutta aika vähälle on jäänyt. Sanos nyt heippa. Tänään jäänyt kuvailut vähän vähemmälle, kun tossa tuli pitkä pätkä vesisadetta. Ei oo ollut aikaa kaivaa kameraa esille, kun ei tää nyt vettä kestä. Et pitänyt vähän tyytyä. Muutamat valokuvat otin siinä matkalla, että pitää laittaa ne siihen rullaan. Jotain 11 kilsaa tälle tappuaivelle takana. Heti aamussa oli 300 metriä nousua. Et sai sellainen niinku hapot liikkeelle ja sit sen jälkeen olikin tasaisempaa, no pakko katsella noita kiviä, että pysyy liikkeessä. Sen jälkeen olikin sitten tasaisempaa nousua kanssa, niin ei saanut niitä happoja ikinä pois. Paistaako taustalla aurinko? Taustalla paistaa aurinko. Joo. Päihitimme laakson. Tuolta tultiin. Ja tässä ollaan. Tonne eteenpäin mennään. Mä en tiedä, että ootko tarkemmin. Se oli vaan vesihöyry. Onko hyvä fiilis? Kyllä. Hirveä myrsky taas. Kesäretki. Kesämyrsky. Päivän menu, kalakeittoa, varrasleipää ja koskenlaskia levittyvä. Tää on niinku päivän teema on just tää, että päivän teemana tosiaan. Oho, mistä se tuli? Voi vittu. Tää on nyt, tässä on niinku ne, joo, hyvin pitää vettä, mutta kun noista tulee noista kikkareista valuttaa tänne. Vähän kiukuttaa. Tuolla kanssa. No niin, hei vaan kaikki taas. 3. päivän määräpää saavutettu. 25 kilsaa taas. Jotain vähän vajaa 10 tuntia ja sitä tuli taas taaper. Mikä on fiilikset teltassa? Mulla ei oo housuja. No niin, sekin vielä. Rankin päivä ehkä fyysisesti tänään. Henkisesti helppoin, mutta fyysisesti ranki. Heti alkuun oli muutama 100 metriä jyrkkää nousua ja sen jälkeen se jatkuu vaan loivempana nousuna. Ja se oli kuulemma kivaa, sanotaan teltasta. Siinäpä joutui laittaa jalkaa toisen eteen. Eikä kuollu, perkele. Mitäs sitten? Koira oli joo. Käytiin jo tuvassa. Siellä oli pihassa koira, joka makasi vesilältä, kun sitä ei paljon kiinnostanut. Saatiin kuumaa mehua. Käytiin ostelemassa. Niin! Ja niissä helkkarin tuvissa olisi käynyt kortti. Onneksi ei tiedetty aikaisemmin. Reissu sopasola. Approved. Tänään eikä eilen kauheasti kuvailtu matkan päällä. Jotain hassuja pätkiä siellä täällä kun pystyi. Mut suurimmassa osassa tuli koko ajan vettä niskaa. Ei kauheasti kiinnostanut kameraa kaivella vesisateeseen esille. Ei täällä nytkään ihan täysin kuiva keli oo.
Kaikki on märkänä jatkuvasti, ei oo kauhean helmeä. Nyt pitää mennä nukkuu tai ainakin makuupussin sisällä lämmittelee. Ja mitä sä löysit? Mun makuupussissa oli yllätyslion. Ja karkkia. Niin. Ketä sä syytit, että oli syönyt sun laioni? Mä eilen illalla säästin mun laajonin aamuksi. Sit mä aamulla lämmitin sitä mun makuupussissa. Ja sit mä unohdin sen. Nyt se löytyi. Ja mua syytettiin Lion Rosmoksi. Kauhean syyttää, että minä olen syönyt Lionin. Sinä olet syönyt minun Lionin. Sit saatana löytää jää. Sä olikin pakannut makuupussin Lionin. Neljännen päivän aamu näyttää jo vähän paremmalta. Eikä hetkinen. 4. Onkohan? Kyllä se varmaan on ihan sekaisin taas päivistä. Eikö on se? Joo, 4. päivän louhus. On se. Näyttää vähän paremmalta. Telttapaikka oli aika tuulinen. Välillä tuntui taas, että koko teltta lähtee menee. Mut ei oikeastaan satanut. Eikä nytkään sada. Ja näyttää, että voisi tulla jopa oikeastaan aurinkoinen päivältä taas. Vähän. Noin näkyy vähän fiksummin. Mitkä se on Johis sun mielipiteet pitkospuista? Ihan jees. Ja niistä on tullut tässä sellaiset parhaat kaverit melkein. Kaikki nämä lyhyetkin on kavereita. Päivä kirkastuu. Mahtavaa. Historiallista reissupäivää tai päivitystä joutuu ottaan pitkästä aikaa takkia pois. Varmaan joutuu ihan luopuun kuule kuoritakistakin. Ja jossain vaiheessa pitää ottaa kyllä pitkät kalsarit pois jalasta. Täällä tulee perkele kuuma. Se on toi aurinko. Se on toi aurinko, joka sen tekee. Ja sit kun ei täällä oo kuin tuollaista hassua pilveä. Ei se näytä noin pahalta. Tommosta se on. Muutama huono puoli tässä lämpimässä kelissä on se, että mä alan nyt tällä 4. päivänä haistaa, miltä mä oikeesti haisen. En oo niin fresh. Not so clean. Ei oo helppoa. Mä oon sen pessyt itseäni rakkaissa tuntturipuroissa. Meillä on aika kylmää se vesi. On joo. Ei. En pese. On varmaan tällainen teekkarien käyttämällä termillä niin 2-senttinen ei riitä enää. Et puhutaan jostain sellaista miinusluvuista. Tarvii jotain korkeampaa matematiikkaa, että pystyisi laskemaan kuinka pitkää vettä se on. Ja nyt kun on päivän kovat nousut tehty, niin mikä on fiilikset? Ihan hyvät, ei oikeastaan tunnu missään nyt. Ehkä tähän on jo tottunut. Mikään ei tunnu missään enää miltään. Niin. Todi! Mikä pössis? Aika voimakas, yllättävän voimakas kyllä tälle päivälle. Vaikka onkin 4. päivässä. Joo. Mitä ajatuksia huomisesta? Kebnekaisen huiputuspäivästä? Toivottavasti ei ole tollasta. Niinpä. Niin ei tosta. Toivottavasti ei ole tollasta sumua, että päästäis käymään siellä huipulla, että sieltä näkeekin jotain. Käydään mennä sinne toteen, että täällä on sumua. Mut hei, nyt lähdetään alamäkeen myötätuuleen. Joo. Ja jos se tolppa piti paikkansa, niin ei sinne oo kuin 12 kilsaa. Ei! Hetkinen. Ja vähemmän. 16. Näyttikö se 14 vai? 14 näytti siinä ja 2 me oltiin jo tultu. Ja meillä on 6 nyt. Okei. Ei se kuin 8. 10. Ei kun 10. 10. Joo, niin. Joo. Yes. Mutta ei alamäkeen paha. Ei. Aurinko meni nyt vähän pilveen, mutta muuten tää nyt ei tästä voisi paljon paremmaksi muuttua. Ei oikeastaan. Vielä kun olisi sellainen letku, mistä tulisi sulaa suklaata suuhun. Mut hei.
Ja paluumatkalla pääsis lankakauppaan, niin sit ois aika 5/5. Tää ei sun lankakauppas. Neljännen päivän puolivälissä. Keli on muuttunut ihan täysin. Ei tuule. Hetki, pieni pitää katsoa kiviä. Keli on muuttunut siis ihan täysin. Ei tuule. Sillain merkittävästi pientä tuulta. Tietenkin, mutta se kuuluu asiaan, että ei ihan täysin paahdu. Aurinko paistaa pilvien takaa. Tää on näitä viimeisiä laaksoja ennen Färstasjonia. Niin tää näyttää tosi komelta. En tiedä sitten, Johannasen äsken sanoi, että ne kaikki muut aikaisemmatkin laakset varmaan näyttänyt ihan samalta, jos olisi ihan hyvä keli. Mutta eka päivä kun ei näy. No niin, kaadun nyt sitten. Eka päivä kun ei saakeli sada ja näkee jonnekin asti. Vajaa 10 jäljellä, ihan kuin kotiin menis, vaikka ikinä ennen käynyt Kebnekaisella. Ihan outoa. Ei me sinänsä eksyksissä olla, mutta ei me ihan tasan tarkkoja olla missä ollaan ja polku vaan katos jossain kohdassa. Et, ei me nyt tästä niinku kahden... Mihin vittuun se mikki on taas menossa? Niin ei me kahden tunturin välistä nyt mihinkään eksytä, mutta se polku olisi ollut ehkä helpoa. Ja plus olisi ihan kiva, jos se Färstasjoni näkyisi jo. Et ei tässä nyt sillain muut. Eikä täältä nyt löydy oikein mitään boulderoita vaikka. Paikallinen metsäklonkku. Suorittaa hygienistä slaavikyykkyä. Joo, löydettiin sit Kebnekaise kuitenkin, sit taisi toi Färstasjoni. Siellä on kaikkea. Siellä on perhana kortilla voi maksaa ja löytyy internet ja saunat sun muut. Pitää huomenna huiputuksen jälkeen kyllä käyttää sauna- ja pesuoptiot. Ei se tarvitse mennä ihan niin paskasena Nikkaluokkaan sitten takaisin ja autolla. Mut oli henkisesti melkein rankin reissu. Valehuippuja ja valemutkia ja ties mitä oli kaikkea. Ja ihmisen paskaa. Ihmisen paskaan piti astua, että oli kunnon reissu. Huomenta, kello on 6. Kohta lähdetään vallottaan Kebnekaisea. Kelkka jää tähän. Mitäs on kikkara päällä fiilikset? Ja jees. Hyvä. Vähän on varpaatkin päällä, mutta ei se mitään. Meillä on varpaat pois kokonaan. Otetaan varpaat pois. Päiväreppuni. Siellä on vesipullo. Sitten siellä on muki. Ja tämmönen vaihdossa saatu, neulevaihdossa saatu käsien lämmitin varmuuden vuoksi. Sitten multa löytyy... täällä on minun Mountain Lion. Mountain Lion. Ja puolikas suklaalevy. Sitten löytyy vessapaperia, vähän vaatetta. Ja siinä nauti. Ja ruuat. Ruuat on hyvä. Mulla on taas keittimet. Tai keitin. Ja koska painon karsiminen on tärkeetä, niin kaikki kylmään pois, et saa ottaa 2,5 kiloa kameraa mukaan. Kolme kilsaa lähenee. Mitkä meillä on nousutunnelmat? Hyvä. Vielä jaksaa. 3 tulee täyteen, niin 6 enää jäljellä huipulle. Pahimmat nousut. Hyvät nousut. Hei, muistetaan haippi. Nousupäivitys.
3,5 kilsaa lähenee. Huippu ei. Kovin lämmintä on. Vaikkei niinku äkkiä kuvitteisi. Kyllä näillä nousukilometreillä alkaa. Tai ihan kilometreillä, mutta nousumetreillä. Tonne se polku jatkuu. Hei. Rinne vaan jyrkkenee. Ei loivene yhtään. Selvitäänköhän täältä pois? Onko kivaa? Joo, rankkaa. Nepalilaiset, serbat ja norjalaiset on käynyt rakentamassa tänne portaikkoa. Kauhean kivasti tehty. Mikä on fiilis? Ihan jees. Aika hapokasta, mutta ihan jees. 2 tuntia 20 minuuttia mennyt. Tän alkaa olla aika kylmä, pitää kohta laittaa hattua päähän. Joo, märkät pääni. Pilvistä. Joo, Laaksosta tultiin, niin katos ihan täysin. Tässä vaan menee pilveä. Tai sumua ohitti, mitä se nyt on täällä? Tai se pilveä on tai sumu hemmetti. Tonne jatketaan vielä. No niin, kaaduppa nyt. Tonne jatketaan ylös ja sit mennään vähän alas ja sit päästään kiettiin sitä korkeinta kohtaa. Heja. Nyt on saavuttu siihen pisteeseen, että löydettiin luntakin. On tää helvetti rankkaa. Tää on taas, kyseessä on taas retken ne kohdat, että tää helvettiä me tehdään täällä. On tää rankkaa. Tän piti olla lepopäivä. Katos kaikki. Kaikki katos. Polku löytyi. Ollaan Kebnekaisen huippua edeltävällä huipulla. Tänne kiivettiin ihan törkeästi. Kiivetään täältä vähän alaspäin ja sitten mennään sinne huippua kohden. Tää on tällainen creepy Silent Hill meininki. Tommosia kivikasoja vaan pitkin poikin. Lähdetään laskeutuu. Tää on ihan kivan näköistä. Tää on tällaista lumista. Lumi on täyttänyt kaikki kivien kolot, niin ei oo niin raskasta. Ja toista tää laskeutuu tällä loivasti. Jaksas mitään hökkärin rinteitä taas kiivetä. Tuolla toi painaa taas edellä hirveetä vauhtia. Katoppa tonne nyt. Joo, noin katoo sumuun tehokkaasti. Päästiin tässä matkan johteleeksi. Huippua ei näy. Feikki huippuja sen lehtiään löytyy vähän väliä. Tää ei lopu koskaan. Tää on ihan vitun rankkaa. Se on mitään järkeä. Tästä paska koko homma. Nyt kyllä pois ruveta näkymään. Istu. Oh. Siellä se on, mutta se on taas helvetin kaukana. Miksi kaikki on aina niin kaukana? Saa olla kyllä... Ei perkele. Saa olla kyllä. Ei mitään. No näkyy se stuuga, mutta onks toi nyt se top huippu mukaan? Se piti olla sellainen. Ei helkkari. Niin on. No, huippu näkyy. Siellä se on kuule ihmiset. Näkyy. Ihan hapa. Siellä Johanna kohoaa kohti Kebnekaisen huippua. Yhtään ei pelota, yhtään ei hapoilla.
Niin urhea tämä meno on. Ja sitten Pyllymäki alas. Siinä se menee. Siellä ruotsalaiset menee. Alas pääsee nopeammin. Aikaisemmin hyväksi nähty ryömimismetodi. Ui perhana, tää on vähän liponen. Tää on näin kapea. Tää on oikeesti ihan sikakapea. Mutta eikö se lippu oo siinä? No. Noin. Ruotsin korkea huippu. Tuolla on Nordtoppen. Tonne päin näkyvää on. Vittu tää lähtee. Mua pelottaa. Joo, mennään pois. Mä menen pois. Mennään pois. We did it! Min peräreikä. Ei! Ton päälle vielä kivutaan tosta noin. Sieltä me aikaisemmin tultiin alas, mutta nyt me kivutaan sieltä ylös. Ja tuolla on joku hölmö matkaa. Ja nyt paluumatkalla kun ollaan, niin eikös nyt sitten ole täysin sumutonta ja kaikki näkyy. Siitä se polku menee ylöspäin ja tonne oikealle. Tuolla näkyy toi vanha Topstugani. Onneksi ei nähty silloin kun oltiin itse tähän tulossa. Ois syönyt miestä. Huippu jää taakse. Ei enempää. Novi tulee. En tiedä mistä ne tulee. Hölmöjä. Ihan omat reiät. Ihan omat reiät. Nyt ylämäät on tältä päivältä takana. Alamäkeä enää. Toivotaan, että nepalilaiset on saanut portaat valmiiksi. Niin oli meinaan tiittuuri sen oloinen, että siitä menee alas, niin yksikin virheteko niin löytää sieltä ukkojen vessalta ja saakelin teltalta sieltä laakson pohjalta itsensä. Nyt saavutaan tähän aamuseen kivipuutarhaan tosiaan uudestaan. Nyt ei ole sumua. Tää ei ole yhtään niin pelottavan näköinen. Huipulla oli ihan törkeen hienoa. Raskasta, mutta ihan sairaan hienot näköinen. Ihan tollain. Et jos joku on tänne tulossa, niin ei tätä lepokäyväksi kansi ottaa. Mut kyllä täällä kannattaa käydä. Tää menee kyllä ihan niinku vaelluspäivästä. En sit tiedä, jos olisi tuoreimmilla voimilla tullut heti tullut, niin olisi voinut olla helpompi, mutta nyt tää oli aika raskasta. 6 tuntia 45 minuuttia mennyt ja vielä on joku, olisiko 3-4 kilsaa jäljellä. Semmoista jyrkkää alamäkeä. Mäpä näytän niitä kohta. Tuolta ei onneksi, tätä me ei nähty silloin aamulla. Tätä vastarinnetta kun tästä tultiin, niin ihan hyvä tosiaan, ettei nähty. No näköjään. Mutta tässä on näitä kiviä, ei niin pelottavassa muodossa.
Sieltä aloitettiin uusi. Mun kakkahätä ei kuulemma auta mitään. Tai sit kertominen. Mä oon kyllä eri mieltä, mutta en kerro siitä, että mulla on kakkahätä. Ei kun, tää oli päällä jo hei. Joo, ja sit siinä yhdessä GPS-jäljessä voi katsoa, missä mä oon käynyt kakalla. Parhaat kakkaspotit 2016 Kebnekaise. Mut ei. 17 kilsaa täynnä. Päästy pois tuolta järkyttävästä ryteiköstä, tai siis jatkuvan tää. Mut ei enää ylämäkiä. Mennään hakee Fällstationilta jonkin sortin ranneke tai joku, millä päästään suihkuun ja saunaa. Sitten sieltä matkamyymmälästä tai mikä onkaan, pelkkä shoppihan se on. Niin, noita. Vähän kuulee ehkä limonaadia. Ja puhdas paita päälle. Pitää niitä kangasmerkkejä hakea. Et voi liimata sitten rinkkaan. Mulla on karhunkierrosmerkkikin vielä laittamatta. Johannalla se on laitettu. Se on komea merkki. Ja nyt semmonen perinteinen Johanna menee, ei välitä muista. Sinne se meni. Vähän reipas 9 tuntia myöhemmin. 21 ja vähän reipas kilsaa. Ja melkein 1900 nousumetriä, niin Kebne on valotettu ja paluu Fällstationille on käsin kosketeltavissa. Oispa. Jossain se on. Torni näkyy ja kaikki. Piippapuuroa. Oispa puuroa. Oispa aamupuuroa. Kyllä. Noniin, viimeisen päivän aamu. Kello on 6.30. Skipattiin puurot, koska puuro on pahaa. Mennään tulla oksu. Joten tästä pitäisi olla viimeinen 19 kilsaa nikkaluoktaa, josta otetaan bussi. Kokonaisuudessaan eilisistä videopätkistä huolimatta huipulla käynti oli hieno kokemus. Mitä? Usva joo. Tää näyttää kameraan. Joo, viimeinen 19 kilsaa bussille. Aikataulu on mitoitettu sen mukaan, että ehdittäis käydä saksalaisen mainostamassa burgerimestassa siellä. Ja korvataan se puuron puute siellä sitten. Mutta katsotaan kuinka tässä käy. Eiköhän tästäkin tuu ihan paskaa. No, olihan se aamulla heti käännekohta, kun telttapussi olikin piilossa ja se oli mun moka. Mut se nyt ei yllättänyt taas ketään kuitenkaan. Noniin. Montas lajonia sulla on tälle aamulla? 2. Ei kauheasti voimaa. Tästä mennään ehkä joku 4 kilsaa vielä eteenpäin, niin sit syödään keittoa. Keittoa kelpaa ottaa lauantai. Vene rantaan. Sitten oliko muuta? Tuleeko mieleen? Miettii. Lappiburgerin poroburgerille syömään niitä ylväitä pikkuporoja. Pikkuporoja. Maahan täytettä. Tää on tää Fällstation lautta, mikä olikaan. Siis Nikkaluokta Kebne väli. Tässä kohdassa ainakin aika mitään sanotaan tässä vaiheessa. Parempiakin on nähty. Tää on melkein kuin kotona olisi.
kun löytää boulderi, niin eikö se oo märkä? Ei oo helppoa. Mennään saattaa Jonesin. Onko se Doni? Ei, nyt. Pelottaako sua viiltää Jani? Joo, I'm shit. Koko reissu oli virhe. Painaakin kameraa, ei valuu. 12 ja taas kun sä menisit kaatua. No niin, taas. Kuoli kamera päällä. 12,5 kilsaa tultu tälle päivälle. Eli mitä se tekee? 6,5 jäljellä. Jos merkinnät pitää paikkansa. Tän välin olisi voinut korvata esim. Helikopterilla, joka olisi ollut tosi siistiä. Ei mitään hajua kyllä mitä maksaa, mutta en ole koskaan ollut. Eikä ole ainakaan ollut. Niin olisi ollut ihan komea lennellä. No tuntuu olevan tässä sumun alapuolella nyt, aika matalalla. Niin. No, mutta me tyydyttiin kävele. 6 kilsaa vielä. Stay tuned. Me löydettiin kahvila, josta saa poroburgereita. Eli hamburlaisia. Onko vitsi itse keskellä? Vitsi oli itse keksimä. Mitkä on nyt fiilikset poropurilaisesta? Tosi hyvä. Järjettömän paksu pihvi, melkein 2 senttiä parhaimmillaan. Vaaleanpunaista soossia. Jotain kaaliraastetta vielä varmaankin. Tosi hyvä. Viimeistä vitosta viedään. Käytiin tosiaan syömässä ravintola Reinburgeri. Ja nyt yleisökyssäri. Mikä on Rödingburgeri? Tutkikaa asia. Mutta sitten. Tää on tosiaan vaihtunut ihan täysin tää. Tää on ihan prima banaa. Mutta vastaan tuleva jengikin on ihan mitä sattuu. Mitä me on nyt tästä tavattu? No ensin tuli semmonen pariskunta, jolla oli semmonen pieni koira mukana. Ja sen koiran tukka oli rusetilla. Missähän se tarkennus? Sen jälkeen tulee 3 tyypin porukka, 2 mimmiä, 1 mies, jolla se on jostain helkkarin matkakaiuttimessa. Joo. Ja sen jälkeen saapuukin semmonen pari valjakko, josta mimmi on varustettuna Färääveni sellaisella minikänkkenillä ja toisella on joku 90 kaikaselässä täyteen survottuna. Et tasa-arvo. Missä on tasa-arvo? Johiksella on onneksi kunnollinen läjä, että se näyttää siltä, että sillä on edes jotain mukana. Näin saavumme. En. Mutta no niin, asiaa. Katsokaa baanaa. Kyseisenlaisen baana-osion jälkeen tapasimme 3 virolaista, jotka väittivät, tai ainakin yksi väitti olevansa Ruotsista. Ja kysyi, että paljon on matkaa jäljellä. No oli tullut 3 kilsaa. Et on tässä nyt se 18 jäljellä, että mono toisen eteen. Se oli siinä. Ei enää. No more. Ei enää ikinä. On käyty. Kiitos.
Päivä 7 maastossa. Ei ollutkaan huijasi. Edelleen päivä 6, mutta haettiin auto jo Kiirunasta. Ollaan paluumatkalla. Tää on melkein voitettu. Me voidaan tehdä se kuulemma. 1000 kilsaa edessä. Niikkaluokkasta Kiirunaan bussikuskina oli ihan Scooby-Doo. Oli kyllä niin säkkiäijä. Näytti Scooby-Doon se stoneri, että Mut hei, se on tehty. Kuva vaan enää kotiin selviää. Hyvää 8. päivän aamua. Tosi hyvä. Ollaan Torniossa. Väsyttää edelleen. Jatkuvasti enemmän. Niin. Tultiin tähän vähän ennen 11. 2 minuuttia ennen. Niin. Ovet oli just menossa kiinni, me just ehdittiin. Niin, Respan likka oli laittamassa ovia tsäppiä lähdössä kotiin. Päästiin vielä mestoille. Täällä ei saada päähän vettä. Aamulla ei tarvi pakata mitään. Eikä syödä puuroa. Ois siellä ollut puuroa tarjolla. Kukaan syö puuroa vapaaehtoisesti? Ei kukaan syö puuroa vapaaehtoisesti. Hashtag no puuro. No puuro. No puuro. Mitäs sitten? Tänään ajetaan 600 kilsaa. Mitä sulla odottaa kotona kissat? Kissat, toinen haluaa vajauksia, toinen vaan ruokaa. Niin ne on kuulemma ikävöinyt minua. Ne haluaa tiputtaa sun tavaroita alas, sitä ne haluaa. Kotona saa pestä pyykki ja kasata teltan parvekkeen. Mennä sinne nukkuun. Menen telttaan yöksi nukkuu, joo. Tää päivä vielä ja sit me ei tarvi nähdä sua hetki. 8 päivää riittää Johiksen seurassa ihan tarpeeksi. Aisti, huilu. ABC:n tupoksella pysähdytty. Haettu ABC:n tupoksella. Tupoksen ABC:llä pysähdytty. Haettu kuskille pärinät. Ja vähän lisää sokeria. Ei pärjää muuten. Ja nyt jaksaa taas. Ei oo enää paljon jäljellä. Koti on selvitty. Se oli siinä. Muistakaa hyppii, subscribe.